Moikka kaikille, taas Jenni tässä tosta NJ-Gamerchista. Nyt mä pelaan tätä Stickmania. Niin mä nyt pelaan. Tämmönen terppi tässä. Niin. Mun siis pitää karata tämmöisestä vankilasta. Kaikilla ihmeellisellä tavalla. Mitä vintuu teit? Mikko kentäs. Fleeing the complex. Tää on niin best. Mutta vedä full screen. Mitä sä maksit? Miten se kirjoitettiin? NJ millä? Meillä on vios. No niin, joo. En mä jaksa kattoo tätä. No niin, mulla on tämmönen kamu täällä vankilassa tämmönen tyttö. En muista mikä sen nimi on, mikä ton tyypin nimi on. En mä muista. No Ideko. No niin, mun piti mennä tämä, on oikea. Kattokaa. No niin, hakkaapas. Mentäs tänne. Ja sen nimi on Ellie. Ei! Just No niin, joo. Sä feilasit vähän. Eli kyllä remmin. No niin, jätetään toi. Joo, tää ei oo fail. Tää on niin best. Ei edes fail. Ei ooka. Niin best haksittaa. Muuten nyt. Ei väliä aika. Noboja. Oppelee piäksi. Just. Koska se haisi niin pahalta, vaikka se kyllä haissu. Niin. Silti paskaa. Paskaa. Tää on niin best. No niin. Eikä. No niin. Se tuottaisi tyyppi. Tästä on tämä. Katsotaan vähän. No niin. Fail. Just niin. Au. Nyt se oikein vetää. Tämä on Power Jump. No niin. Miksi se tyyppi ei sitä ampunut sitä? Oikein piistos minä. Sitä toi uusi video. Oikein uusi. Banshee. Mitä Banshee? Tää on niin best. No niin, niissä katkeet. Jehee! Violent game. Ehkä 2 violent. No niin, mennä alas. 3 violent. Ne 5 kids. Siihen vaan, mene. Mä en muista on yksi. Ota ilmapallo. Wow. Fail. Moi. Oh shit. No niin. Vähän puhals. Ihan vähän. Niin suosittelen tätä peliä, vaikka tää on aika outo. Sitten tää niin feili. 2006 paras peli. Ei hyvänen aika. Joo. Vuonna 2016 paras. Ota tää. Tää niin. Mä voin näyttää sen Tää on niin best. failin. Olipa ohut putki. Eikö sä tiedä? Tien. Mutta kun se fail. Siitä ota heti. Tässä. Joo, sä oot niin vauvan näköinen. Nyt tulee niin prohaksi. Niko, eiks tää ookin vauvan näköinen? Joo, miksei? Niin joo. Ajaa. Iks. Ei tyhmät mainokset, mä tykkään näistä. Jaha, Sonic. Jee. Just. Tonne ei ikinä kannata mennä. Tonne SS Onnien. Se on maailman huonoin keino, koska se lähtee läpi. Yksi puukottaa. Tähänkään ei tarvii, koska se jää tonne kuuhun ja sitten toi on oikea, paitsi kokeillaan tätä. Toi ei lähde kuuhun, se vaan menee tuohon. Näkää? Sä puukotat ittees muuten. Just niin. Miksi? Tää on niin best. Mä lähden.
Iik. Kokeillaan tätä. Noniin. Tää on niin hyvä. Ei, hyvä on. Miksi se aukas sen laskuvarjon? Just niin. Ehkä vähän liian aikaisin. Niin. Okei, sitten et sä teet sen. Nyt siitä lähtee niinku... Miksi ei ammu vaan? Nyt se on niin best. Rank Ghost Inmate. Okei, tämmönen tää nyt niinku oli.